Olen tällainen puutarhuri Pohjanmaalta ja täällä Honkajoella ihailen näitä plantaasia tällä hetkellä. Kun lähdettiin tähän yli 30 vuotta sitten ja katseltiin sitten hyvää paikkaa, joka olisi tällainen edistyksellinen kasvihuonealue. Piti olla raikas hyvä vesi. Täällä on Etelä-Suomen parhaat vesivarat tuolla Lauhavuoren kansallispuistosta. Väitän, että se on maailman tehokkain ja modernein laitos. Nämä hienot olosuhteet, mitä tämä Honkajoki on tarjonnut, niin ne varmisti, että tällä on jatkuvuutta. Ajatellaan sitä kuluttajaa, joka kaupan hyllyltä haluaa näitä meidän tuotteita. Tuotteet pitää olla siistiä, puhtaita, houkuttelevia, helppo ostaa ja kivan näköisiä.